Varmaan kasvu. Numero 15, Ottoni Välimäki. Numero 17, Joonatan Röberi. Numero 18, Matias Sorvali. Manu Hietanen. Numero 31, numero 10, Sani Koerki. 12, Asia. 13, Mustafa Mohamed. 17, Shahjar Abubakir. 21, Mehmet Sami. Sami! Bravo Claude Patrik. 79, Konsta Pio. 8, Sampa Kamara. 80, Martaan Vapaille. 84, Mamadu Jalo Kali. Ja 9, Paku Abasi. Georgi Hamza. Vaihtopelaaja kotijoukkueen C12, Janne Aho. 16, Jaro Kulonen. 17, Joel Mä otan täältä. Hyvä.
والله الشغل ناس حبايب Ikinä ei ole aikaa. Med, med! Alla! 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 Alla!
Będzie upu. Laita suoraan sisään.
No. Oliks ne? Mitä? Kuka? Ihan siitä.
No. Come from there. Go inside. My friend. Hey. David. Easy. Maliki. Chin. Yes. Kali. Abbas. Head up. Now.
Juttu, että ne juoksee toisiaan. Niin jotain sellaista. Let's go! They are being complacent. They think they know how to play, but they are talking too much. They should. Ona sasa venye game imechange, ameuza hiyo.
Release. Oikein valtu, hei! Paini siinä! Siihen jää! Hei, Kortti!